Mark, first, congratulations. Thank you. To your team. 180 minutes, 3-2. Football is simple play. Do my better. Thank you. I'm happy to hear. We are very proud with our performance that we played for this, for the two games against the professional team. You don't need to forget that. And I only can say thank you to my teammates, to our staff, for the brilliant work over the two games. It was a very, very good job, and we can be proud of that. Thank you. Jake, tiukka paikka tietysti. Saitte kuitenkin hyvä takaajo päälle sen jälkeen. Myös toi pilkku ja sitten toi Santerin loukkaantuminen, niin tuli vähän liikaa vastoinkäymisiä tuohon loppuun. Joo, no ei, meillä oli melkein 200 minuuttia aikaa voittaa tämä osa-ottelu. Kaveri teki enemmän maaleja. Meilläkin oli paikka, me ei saatu sisään. Tämmöistä tämä on helvetin pettynyt. Kiitos, Jake. Mr. Please tell the summary what happened in the field today. I say great team of business. I'm very proud of my players and my staff. It was a very good performance of the two games. Today we make another good game. First 20 minutes we make very good. We have one for the other good goal chance. We make another goal, then Toko make a goal, and we have one or two good chances before the half time. And second time we save a penalty, miss job, and then the team make a goal that we need, and then I was only happy. Thank you. Papa, pistetään sun näkökulmastani pakettiin tää toinen ottelu. Tämä toinen jake on totuus on 180 minuuttista pelata ja kestää niin pitkään. Oli, kuten mä sanoin ennen peliä, niin aika vuori kiivettä on. Meillä oli ensimmäisen osaattelun jälkeen ja saatiin onnekas 1-0. Ja sitten joku 65 minuuttia, mitä oli pelattu tätä osaattelua. Ne pallo pilkulle ja etsin, että ihan kohtalaisesti on hyvä balanssi kentällä. Me niin työnnetään eteenpäin siinä kohta ottelua. Ja sitten totta kai hyvä torjuntavastustaja maalivahdit onnittelut siitä, ja onnittelut vastustaja myös tulee kominnosta. Ja sitten Santerin pahaloukka, se loukkaantuminen tuli loppumaan tosi paljon niin Santerin puolesta. Ja pitkä pätkä Santerin kanssa tullut pikkupojasta, aika Tepsi Akatemiasta ja muusta. Ja mullehan on loistava huippulahjakas pelaaja. Tällä hetkellä uskon, että meillä on kopissa totta kai meillä on iso pettymys tähän, mutta myöskin yhtä paljon ajatuksia pettymys tulokset tähän, ja nyt on lainkaan lähdetty sitä, mutta Santerin loukkaantuminen on myöskin iso asia. Ja sitten pelata tietenkin vajalla ja pelata riskillä, niin se on tietenkin vähän hankalampaa.